Urheilu- ja liikuntaseurassa sekä urheiluseurassa kasvaminen ovat merkittäviä asioita lapsen ja nuoren elämässä. Ohjaajat rakentavat toimillaan tuon kasvuympäristön. Seuratoiminnassa saa kokea iloa, mielihyvää, jännitystä ja tunteen vapaudesta. Seuran toiminnassa oppii sosiaalisia taitoja. Yhteisö syntyy, kun on paljon toimintaa ja tapahtumia, joissa oppii tuntemaan suunnistuksen ja kaverit. Hyvä seuratoiminta kiinnittää huomiota lapsen tarpeisiin. Lapsella ja vielä monella nuorellakin on tarve leikkiä. Toiminnan tulee olla vapaaehtoista ja iloista. Lapsella ja nuorella on niin ikään tarve olla rakastettu ja arvostettu myös seuratoiminnassa. Parhaimmillaan hänellä on turvallinen tunne harrastuksensa parissa, ja hän tuntee olevansa tervetullut omana itsenään. Seuratoiminnan tulee vastata näihin tarpeisiin ja antaa jokaiselle mahdollisuus harrastaa omalla tasollaan. Ohjaajan on mahdollista tukea lapsien ja nuorien itsetunnon kehittymistä. Itsetunto rakentuu hyvin pitkälle sen varaan, mitä lapsi tuntee osaavansa. Kertomalla osaamisesta ja arvostamalla jokaisen mukanaoloa, puhalletaan tuulta liikkumisen kipinään ja kylvetään oppimisen innostusta. Kun on hauskaa tekemistä kavereiden kanssa, on kiva olla mukana. Toiset lapset ovat kiinnostuneita rauhallisesta luonnossa kulkemisesta, toiset kilpailemisesta. On hienoa, jos jokaisella lapsella on mahdollisuus harrastaa suunnistusta sopivaksi katsomallaan tasolla. Erilaiset tapahtumat ja toiminta seurassa ovat suunnistusharrastuksen jatkumiselle sekä lasten ja nuorten motivaatiolle merkittäviä. Suunnistuksen areena on hieno ja ainutkertainen. Metsän tuoksut ja maisemat jättävät lähtemättömän jäljen muistikuvia.